todellakin lohdutti mua. Sillä välin, kun sä olit jossain pelaamassa mun rahojani. Kohan sua usko? En ainakaan minä. Ja mä toivoisin, että Tanja näkee mahdollisimman pian sen saman, mitä mä näen. Ja mitähän se mahtaa olla? Sitä, että sä et oo mitään muuta kuin pennitön siivellä Eliä. Anna sen pullo olla. Enkä. Jumalauta! Turha huota. Sähän hakkaat vaan avuttomia. Mä en oo lyönyt ketään. Taisit lyödä sitä Elsaakin, kun sä säkät jättämään sulle perinnön. Ellet sä välttämättä halua joutua poliisi... Voi. Tuliko pipi? Ja nyt turpo kiinni. Ois myöhässä. Mitä sä kyyläät mua kataan ruttotautista? Missä sä olit aamu? Miksi sä kysyt, kun jo tiedät? Hän on tarkalleen sanonut, mitä mieltä mä oon sitä jätkästä. Nyt loppu sen kuntin perässä ravaaminen. Vai että oikein piti vankilaan mennä sitä tapaamaan, vaikka mä nimenomaan oon kieltänyt. Sano Mia, mitä mä teen sun kanssasi. En mä tiedä, heitä vaikka roskiin. Tää ei ole nyt leikiasi. Mä oon 16 ja teen just mitä. Älä ärsytä mua. Saku on mun ystävä ja sulla ei ole siihen mitään sanomista. Ai! Turpas kiinni. Kännissä töissä ja... Sä valitsit mieluummin työpaikkas kuin sen, että olisit isällesi rehellinen. Ai lopeta hullu! Oot sä kunnossa? Oot sä kunnossa? Viime... Vaan Jaanaa tässä tilanteessa. Kun kaikki on jo... Mitä hemmettiä täällä tapaa? Jos mennään avaamaan. Joo, mitä hemmettiä täällä tapaa? Rauhoitu taas nyt! Päästä sinä irti. Joo, mitä hemmettiä täällä tapaa? Rauhoitu taas nyt! Päästä sinä irti. Kansa vai ei? Näytä taas kerran se todellinen luontees. Lopeta. Ai pelottaako sua? Lopeta. Ai pelottaako sua? Kun mä luulin, että se kuoli, ja sitten mä menetin mun tyttären. Ja nyt sä yrität riistää multa vielä yhden rakkaan. Ihan silkkaa itsekyyttäs! Mitä sä oikein meinaat? Tajuat sä saatanan kusipäät? Minkälainen itsekäs paska sä oot? Joskus. No mites tanssitreenit meni? No ihan jees. Mistä lähtien sä oot sellaista harrastanut? Ja mitä se oikeesti on? No vaikka jatsbalettia tai tanhua. Mitä? Tai tangoa, tai sambaa, tai rumbaa, tai mikä nyt menee läpi. Eli nyt sä kerrot mulle kaiken.
Okei, mä kerron. Se on semmoinen striptease-kurssi. Musta tulee strippari. Ja vielä enemmän mä kyllä ehkä haluaisin huoraa.